Mist am mai puhutat tänään? Lempi? Mistä puhutaan? Millainen huonekalu sopii sulle kotiin? Joo. Eli huonekalu, kauppa, huonekalu. Mitä tarkoittaa, Lempi, sana huonekalu? Huonekalu. Huonekalu. Joo, katso kuva. Joo. Tavaroita, tuolilla, peuta, lampu. Furniture. Joo, huonekalu. Huonekatu tarkoittaa furniture. Joo, furniture se tarkoittaa, kyllä. Mikä se on, kato? Tuoli. Tämä. Joo, noja. Tuoli. Noja, tuoli, joo. Onko sulla kotona, Lempi? Noja, tuoli. Tämä. On. Yksi, kaksi. Kolme. Kolme, okei. Okay. Joo. Kolme mitä? Kolme. Naula, tuoli. Joo, noja, tuoli. Noja, tuoli. Vaikea. Kyllä. Joo. Mulla on kolme noja, tuoleja. Mulla on kolme noja-tuolia. Noja-tuolia, kyllä. Eli tämä on noja-tuoli. Entä tämä pieni? Mikä se on tämä? Penki. No, kukaan ei istu. Joo, tällä. Mä tiedän, mutta mä odotin, mitä etunimi. Pieni. Enas. Mikä se on? Pieni? Pieni pöytä. Kyllä, se on pieni pöytä. Joo. Ja kirjat, kaksi kirjaa on sen päällä, pöydällä. Joo, okei. Okay. Lempi. Moi. Joo, lue tämä kysymys. Kuinka monta huonekatu nimiä muista? Joo. Puhu huonekalon nimeä. Kuinka monta? Esimerkiksi nojatuoli. Mitä? Pieni tuoli. What furniture you remember? Sofa. Joo. Sofa. Peuta. Kyllä. Sofa. Pöytä. Penki. Penki ja kyllä. Hullu. Hylly. Joo. Lampu. Lampu ehkä ei. Joo. Se on valaisen lampu, ei. Sohva, pöytä, penkki, hylly. Mitä muuta? Sinä nukut. Missä? Sänky. Kyllä. Sänky. Joo. Enas. Apua. Pistoa. Joo. Mitä? Lipasto. Vai? Joo, lipasto, joo. Lipasto, kyllä. Enas, mitä muistat? Missä on lautaset? Onko tuolla pesukoneessa puhtaa? Kaappi esimerkiksi, kyllä. Kaappi. Peliä. Anteeksi? Peliä. Nyt mä en ymmärrä. Peili. Peili? Joo. No, se on tämä sisustustavara. Okay. Ei ole huonekalu. Joo, kyllä. Mitä muuta voi olla? Ehkä sohvapöytä ja ruokapöytä ja yöpöytä voi olla. Esimerkiksi, joo. No, ehkä se riittää sitten. Mä voin kirjoittaa kyllä sohvapöytä, ruokapöytä tai yöpöytä. Onko majakko? Ei, se on niinku astia ehkä. Tai, no, ei ole. Joo, sisustustavara, ei. Mm-hmm. Ei. Joo. Okei, huonekalu.
Ymmärrättekö? Loa ei. Do you understand anything? Furniture? Vähä. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Because today we have beginner two. Yeah. Vähän vaikea, kyllä. Eli tämä on huonekalu, tämä ja tämä nojatuoli, pieni pöytä, joo, huonekaluja. Enas, lue tämä kysymys ja vastaa. Okei, okay. Mikä on ostaa huonekaluja tai mietit, mitä haluat kotiin? Millainen tyyli esimerkiksi? Joo. Mikä on tärkeää, kun sinä ostat huonekaluja? Ennen kuin mä ostin meidän sohva, mä mietin, mikä on sopi meille esimerkiksi... Sisustukseen. Joo. Väri. Kyllä. On pituus esimerkiksi. Kyllä. Eli mitat, Enas. Mitat. Joo, mitat. Kyllä. The lengths, the wides, ehkä englanniksi. Kyllä. Pituus, levyys. Joo, mitat. Ja esimerkiksi mitä on kangas voi kestää. Joo. Kauan. Kyllä. Materiaali. Materiaali, joo. Kyllä. Materiaali. Eli mistä se on tehty? Joo. Kyllä, materiaali. Eli on hyvä sana, Enas, kestävä. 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 Mitä se tarkoittaa? Tarkoittaa se kestää esimerkiksi monta vuotta. Ei esimerkiksi vuotta ja se... Joo. Kestävä, esimerkiksi sohva, kestävä sohva, joo, se, joka kestää pitkän, joo, like long time you can use it, sorry, englanniksi, sä voit käyttää sitä pitkän, joo, se kestää pitkän, kestävä, onko okei tämä sana, joo. Lempi? Ymmärrätkö? Joo, ymmärrän. Hieno, hyvä. Kyllä. Hyvä selitte. Joo, kiitos. Vova, oletko täällä? Joo. Joo, ymmärrätkö sä tämän sanan, kestävä? No joo, kestävä on kodikas. Kestävä tarkoittaa samaa vahva, eikö? Vahva, kyllä, tämmöinen kestävä. Kestävä. Puhutko englantia, Vova? Ei. Englanniksi. Vähän. Okei. Okay. Joo, venäjäksi. Venäjäksi, joo. Minä olen venäläinen. Joo. Kestävä, eli monta vuotta voit käyttää. You can use it. Joo. Monta vuotta. Ei. Joo. Joo, minä ymmärrän. Hyvä. Okei, okay. Kyllä. Kestävä. Ja sitten laadukas on hyvä sana. Laadukas pöytä esimerkiksi. Joo. Mitä tarkoittaa, Lempi? Laadukas. Hyvä laatu, ei huono. Joo. Kyllä, quality. Joo, quality, joo. Hyvä joo. Quality, number one. Kyllä, number one, yes. Laadukas pöytä, joo. Anteeksi, eli sama kuin materiaali, laadukas. Laadukas. Kyllä, eli on hyvä, tosi hyvä, kestävä materiaali. Joo, kyllä. Kaikki on viimeisen päälle, eli super laadukas. Joo, se on hyvä laatua. Voit sanoa hyvä. Laatuinen. Hyvä laatuinen. Hyvä materiaalia, kyllä, Enas. Joo. Hyvä laatuinen pöytä. Okei, eli super
se on kestävä ja hyvä laatuinen. Entä hinta, price? Onko tärkeä hinta? No, kyllä hinta on tosi tärkeä, jot hyvä laatu. Joo, kyllä. Esimerkiksi kohtuullinen hinta. Mitä tarkoittaa kohtuullinen? Kohtuullinen. Enas, kohtuullinen. Se on uusi sana, anteeksi. Uusi, okei. Okay. Kohtuullinen, eli sopiva. Sopiva hinta, hyvä hinta sinulle. Joo, sinulle sopii. Joo, ei tosi kallis. Not very expensive. Maybe not very cheap. Ei tosi halpa. Mutta sinulle sopii. Joo, sopiva, kohtuullinen hinta. Joo, kyllä, sopiva. Loa ei, good price, I would say like that. It's used to you, okay? Joo, yes. Suitable, kyllä, kohtuullinen hinta, sopiva hinta. Kyllä, tämä on tärkeä, it is important. Tämä on tärkeä, kyllä, kestävä, laadukas. Sopiva hinta, väri, color, joo. Okei, okay. And size, of course, mitat. Joo. Noin. Onko kysymyksiä nyt? Would you like to ask maybe? Millainen tyyli? Mitä tarkoittaa tyyli? Tyyli, style. Mm. So, joo, tyyli, like something like style, you know? Moderni, oh. Joo. Esimerkiksi moderni, joo, tai ehkä vanha. Sinä tykkäät antiikista tykkäät. No, super vanha, super old furniture. Miksi ei antiikki? You know, it is expensive. Lempi. Joo, mä imaran jo sana. Joo. Expensive. Expensive, kyllä, kallis. Antiikki. Rokoko esimerkiksi. Joo. Joo, vanha, antiikki. Kyllä, joo. Kyllä. Joo. Joo. Moderni, uusi. Super uusi. Joo, moderni, kyllä. Sinun kotona, Lempi. Onko uusia, vanha. Joo. Onko antiikkiä? Joo, antiikki. Joo. Aha, okei. Okay. Mutta mä luulen, että tukkaa sitä kaikkia vanha antiikki. Joo, Suomessa, kyllä. Suomessa, joo. Ja käsitöitä tosi mielenkiintoinen antiikki. Kyllä. Kyllä. Suomessa suomalainen tykkää antiikista usein, often. Often they like really this style, yes, old style, kyllä, antiikki, joo, okei, okay. Hyvä. Enas, onko kysyttävä? Ei, kiitos, kaikon. Ei, okei, okay. On okei, okay. Hyvä, pieni hetki, one moment, joo, no katsotaan väriä. Väri, color. Esimerkiksi tämä. Mikä väri? Mikä väri? Ennäs? Vihreä. Joo. Turkoosi. Aha. Joo. Turkoosi. Mä kirjoitan tänne. Turkoosi. Turkoosi. Hyvä sana. Okei. Okay. Ja sitten vaikka tämä. Sininen. Mikä? No niin, kyllä. Sininen. Joo. Sininen. Ja sitten sen vieressä tämä. Vova, mikä väri? Tämä on
harmea. Mun mielestä se on tumman sininen. Tumma. Onko? Tumman sininen. Tumman. Tumman sininen. Dark blue. Joo. Tumman sininen. Mä kirjoitan tänne. Tumman sininen. Joo. Okei. Entä sitten, mikä väri? Sininen. Joo. Vaalean. Vaalean sininen. Vaalean sininen. Kyllä. Light blue. Vaalean sininen. Joo. Mikä on sun lempiväri? The best. Kova. Minun lempiväri on vihreä. Vihreä. Okei. Sä tykkäät vihreästä. Joo. You like. Mä tykkään vihreästä. Joo. Hyvä. Yes. Mä tykkään vihreästä. Joo. Onko sulla kotona vihreä? Kotona. Joo. Kotona. Minulla on paljon valkoisia huonekaluja, mutta minä pidän vihreästä väristä. Tosi hyvä. Joo, mulla on paljon valkoisia huonekaluja. Puhut oikein, hyvin puhut. Joo, paljon valkoisia huonekaluja, mutta tykkään vihreästä. Joo, onko sulla nojatuoli kotona? Ei, minulla ei ole nojatuolia. Hyvä. Onko sulla sohva? Joo, minulla on sohva. Minkä värinen? Väri... Valea ruskea. Valea ruskea. Joo. Mulla on sohva. Anteeksi. Elikkä mulla on vaalean ruskea sohva. Joo. Tämä on pieni hetki. Tämä. Vaalean ruskea. Joo. Tai tämä. Vaalean ruskea. Ehkä joo, tämä. Mä kirjoitan hetkinen. Vaalean ruskea. Joo, kyllä. Entä sitten, mikä väri? Ova, mikä väri tämä on? Se on pinki. Hyvä, yes. Vaalean punainen tai pinkki. Joo, pinkki. Entä sen vieressä, sen vasemmalla puolella? Tämä? Tämä on valkoinen. Valkoinen, joo. Valkoinen, kyllä. No niin. Ja sitten vielä vaikka. No tämä. Punainen. Joo, ja se. Oranssi. Oranssi, hyvä. Tiedät värit hyvin, kyllä. Oranssi. Joo, ja punainen. Kiitos, kyllä. Joo. Mitä väriä sinulla on kotona ja mistä väristä tykkäät ennäs? Mulla on melkein tumman väriä. Joo. Mulla kotona on paljon tummia joo. Valoja. Onko? Ei. Ei valo, valo ei. Valolamppu tai sitten aurinko, ei. Väri. Mulla kotona on paljon, eli huonekaluja on tumme. Joo. On paljon tumman värisiä. Mm-hmm. Joo, tumman värisiä huonekaluja. Kyllä. No esimerkiksi sohva, Enas. Minkä värinen se on? On harma värinen. Joo, okei. Joo. Tumma harma. Esimerkiksi, joo, mulla on
Tumman harmaa. Dark gray. Joo, tumman harmaa sohva. Kyllä. Mikä on sun lempiväri? Mun lempiväri on harma. On harma, joo. Ja valkoinen. Aha, eli kaksi. Joo. Joo. Mun... Tai sitten noin, valkoinen ja harma on mun lempiväriä. Kyllä, hyvä. Joo. My favorite. Yes, kiitos kyllä. Loi! Joo. The best väri. Paras väri. Joo. Mistä sä tykkäät? What do you like? What color? Sininen. Sininen. Okei. Okay. Joo, ja minä tykkään. Me too. That is my favorite. Mä tykkään sinisestä. Joo. So to say my favorite, mun lempi väri, color, sana, loi. Speak lempi please. Väri. Say. Joo. Lempi väri kon, väri on? On sininen. Hyvä, joo. Lempi väri on sininen. Onko kotona mitään sinistä? Kotona. At home something blue? Furniture or sohva. Sohva, okay. Yeah. How to say I have mulla on mulla on sininen sohva. Hyvä. Sininen sohva. Noja tuoli. Musta tuoli. Yksi, kaksi. Neljä. Joo, okay. Say please, sana. Mulla. Mulla on neljä musta tuuli. Joo. Musta tuuli. Noja, armchair, yes? Yes. Armchair, joo. Noja. Noja tuoleja. Noja. Joo. Noja tuoleja, kyllä. Okei. Okay. Tosi hyvä. Entä sänky, bed? Minkä värinen väri? I can't hear list. Jo, sänky. The bed, you know? Sinä nukut, sänky. Väri. Valkoinen. Valkoinen, joo. Kyllä. Sano, I have. Mulla on. Joo. Valkoinen. Hyvä. Sänky. Sänko. Joo. Mulla on valkoinen sänky. Kyllä, kyllä. Kiitos. Joo. Valkoinen sänky. Kiitos. Hyvä. Okei. Okei. Okay. Iso sänky, pari. For two. Pari sänky. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Okei. Okay. Nyt. Kiitos, Loi. Nyt. Huonekalukauppa. Shop. Vova, voisitko lukea tämän tehtävän? Lue. Lue. Lukea. Tarvitset uuden sohvapöydän? Keksi itse millainen. Joo. Mitä sanat myyjälle? Kysy ainakin hinta, taku, kotin kuljetus, täytyykö se kotta itse? Okei. Okay. Ymmärrätkö sä tehtävän? Joo, minä ymmärrän. Hyvä. Joo. Mitä puhut? Mitä puhut kaupassa? Mielä. Hei. Hei. Tarvitsetko ruskea sohvapöydän? Joo. Kuka tarvitsee? Oi. Kuka? Ei. Sinä, eli? Minä tarvitsen ruskean sohvapöydän. Joo,
ruskean sohva pöydän. Joo. Okei. Okay. Kuinka monta euroa se maksu? Joo. Kuinka paljon se maksaa? Kuinka paljon se maksaa? Joo. Kyllä. Eli tarvitsen ruskean sohvapöydän, eli tämän, okei. Okay. Mitä se maksaa? Kuinka paljon se maksaa? Kyllä. Kuinka paljon se maksaa? Hyvä. Joo. Takuu. Garantti. Sillä on, onko sillä taku? Joo. Okei. Okay. Onko sillä sillä taku? Takuuta. Joo. Takuuta. Onko sillä takuuta? Hyvä. Kotiin kuljetus. They bring Saisinko kotiin kuljetusta? Saisinko? Joo. Tai onko? Sä kysyt, onko? Joo. Onko? Kotiin kuljetusta. Kotiin kuljetusta. Onko kotiin kuljetusta? Joo. Onko kotiin kuljetusta? Sinulla. Ei tarvi. Ei tarvi. Ei tarvi. Ei. Onko kotiin kuljetusta? Onko kotiin kuljetusta? Kyllä. Niin. Joo. Mitä tarkoittaa kova koota tämä? Minä en tiedä. Joo. Kato. Se tarkoittaa. Joo. Esimerkiksi kaappi. Kaappi. Joo. Osat. Parts. Osat. Mm. Yksi, kaksi, kolme, monta osaa. Ja sinä kotona, sinun täytyy koota, rakentaa. Lego. Joo. Eli, instruction. Kyllä, ei kun sinä koota, eli sinä rakennat, sinä teet kaapin. Joo, kotona. Kyllä, kyllä. Koota. Koota, kyllä. Okei, okay, ymmärrän. Paruski, sorry, nyt Russian language, venäjän kieltä. Sabrat. Kyllä, koota. Joo. Hyvä. Kysy nyt. Kysy myyjältä, mitä sä puhut. Voisitko se koota? Или нет, спросить о чем, что Joo, мне нужно. Joo, kyllä. Täytyykö se koota? Itse. kyllä. Täytyykö? Eli ehkä sinä et halua. Joo. Jos minä en halua rakentaa se itse, minun pitää kysyä, täytyykö se koota myyjältä? Joo, myyjä sanoo, kyllä, täytyy. Joo, JUSK-kauppa tai IKEA-kauppa. Joo. Ja myyjä sanoo, kyllä, täytyy. Joo. Osaatko, kova, sinä, osaatko koota? Знаете, как собирать? Joo, minä osaan. Minä osaan. Joo, osaan koota. Osaan koota. Hyvä. Mä osaan koota huonekaluja itse. Onko koota verbi? Kyllä. Kyllä. Verbi? Se on verbi. Joo. Verbi. Joo. Kyllä. Joo. Okay. Hyvä. Verbi. Kiitos paljon. Englanniksi, eli I know how to do it. I know how to make parts together. Koota. Kyllä. Loi. Joo.
Onko okei? Okay? Yes. Kyllä. Yes. Okei, okay. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Enas. Kiitos. Enas. Joo. Joo. Esimerkiksi sana takuu. Mitä muuta voi kysyä? Sana takuu. Kuinka kestää takuu on? Kuinka pitkä? Kuinka pitkään tai kuinka kauanko voi sanoa? Kuinka pitkä? Kuinka pitkä? Ah, okei. Okay. Joo. Kuinka pitkä takuu on? Voit sä kysyä pöydällä tai sohvalla. Joo. Sillä. Mitä se tarkoittaa sillä? Mikä sana? Tämä. Enas. Onko, voi sanoa tämä tauko? Se. Sillä. Se. Joo. Se. Se. Sillä. Pöytä. Pöydällä. Joo. Sinä kysyt, että kuinka pitkä, hetki pieni tänne, kuinka pitkä taku on esimerkiksi sohvalla. Kuinka pitkä sohvalla, kuinka pitkä taku on sohvalla, joo. Onko okei tämä, Enas? Joo, kiitos. Joo, kyllä. Onko kotiin kuljetusta tai voiko järjestää, organisoida, Enas? Joo. Voiko kysy sinä, voiko? Anteeksi, en ymmärrä, mitä kysymys. Esimerkiksi kotiin kuljetus. Joo. Ja järjestää. Organisoida. Eli mitä sinä kysyt? Oho, esimerkiksi kotiin kuljetus. Kyllä. Siihen liittyy. Joo, esimerkiksi voi sanoa, milloin kotiin kuljetus voi tulla kotiin. Onko? Tai milloin on tavarat saapu? Joo, nyt on hyvä. Milloin saan, nyt hyvä kyllä, milloin mä saan tämän kotiin? Joo, vaikka noin sä kysyt, kyllä, milloin mä saan tämän kotiin? Hyvä, okei, okay, kyllä. Entä koota, onko okei, okay, Enas, koota? Joo. Osaatko sinä? Joo. Kyllä sinä on hyvä silitys sinulla. Kiitos. Joo, osaatko sinä koota huonekaluja? Jos on pieni tavara, pieni. Joo, mä osaan, mutta joo. Iso kyllä. Tavara en voi itse. Joo, kyllä, koska hetki pieni, sinä tarvitset porakoneen, kato. Porakone. Mies osaa käyttää. Joo. Hyvin. Joo, tämä porakone. Porakone, se on hyvä kun työkalu. Ja sinä voit käyttää. Joo. Mä en osaa ehkä. Meillä joo. On sama. Viime kuussa mä ostin kaappi. Joo, ja kyllä. Mun mies, hän itse... koota. Itse joo. Koota. Onko mä sanoin oikein? Itse ei kato itse. Mitä teki? Koska nyt se on imperfekti. Mitä tapahtui ennen? Yes. What happened before? Sorry, englanniksi myös. Eli nyt. Kato. Nyt. Mitä sinä teet nyt? Sano. Koota. Nyt mä kootan kaappi. Joo. Kokoan. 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 Joo. Nyt.
Sinä, minä kokoan, sinä. Mitä? Mikä? Nyt anteeksi vaan. Onko? Joo. Odota pieni hetki, mä kirjoitan. Eli sana koota. Koota, tämä. Mä kokoan. Okei. Okay. Sinä, sä. Sinä kokoat. Kokoat, kyllä. Kokoat. Hän, mitä hän tekee? Kokoaa, kyllä, hyvä. Kokoaa, joo. Okei, okay. Me. Me kokoamme. Kyllä, kokoamme. Te. Te kokoatte. Kokoatte. Ja he. He kokoavat. Kyllä, kokoavat. No niin, vähän vaikea. Niinkö? Mutta nyt, mitä tapahtui ennen? What happened before? Sitten mä koko sin. Ah, tule sin. Joo, joo. Mä koko sin. What I did. Mä koko sin. Okay. Kyllä. Joo. Hän? Kokosi. Kokosi, kyllä. Sä kokosit. Ja hän kokosi. Kyllä, kokosi. No niin. Kyllä. Okei. Okay. Mitä siinä on mies? Sano. Mun mies. Mun mies kokosi kaappi. Meidän joo. Kaappi. Joo. Mun mies kokosi meidän kaapin, tai ehkä ei tarvi meidän. Miksi? Oh. Joo, miksi? Mun mies kokosi kaapin. Kaapin. Kun milloin se tapahtui? Kun viime kuussa. Joo, kun me ostettiin se. Mistä kaupasta? Oliko Ikea? Ikeasta. Joo, kun me ostettiin se Ikeasta viime kuussa. Yes. Soon it will be intermediate, keskitaso. Joo, okei. Okay. Ymmärrätkö, Enas? Joo, kiitos. Joo, ja tämä on passiivi, ostettiin, vaikea. Joo. Passiivi, ostettiin se kaappi, eli me ostettiin se Ikeasta, kyllä. Hyvä. Lempi? Enas, kiitos paljon. Lempi, ymmärrätkö sä tämän? Joo, ymmärrän. Ostettiin tarkoittaa persoonaa. Ostaa, to buy. Joo, me ostettiin, joo, kyllä. Me persoonaa me ostettiin. Me ostettiin puhekieltä. Joo, hieno, tosi kiva on. Kyllä, okei. Okay. Osaatko sinä koota, Lempi? En. Joo, mies. Kun mä ostat, joo, kun osaat. Mä kysyin kaupassa, miten mä voin tehdä osa. Kyllä. Mä en ymmärrän, mitä teet koota. Kyllä. Voiko auttaa minun? Kyllä, kyllä. Koska ehkä se on miehen tehtävä. Joo, kyllä, joo. Men's work. Joo, kyllä. Hyvä. Mä luulen, että me jatketaan sama teema ensi viikolla, kun vauva siellä itkee. Mä kuulen olohuoneessa tämä Riitta. Ja jatketaan ensi viikolla. Joo, kyllä. Ensi viikolla jatketaan. Ja jatketaan samaa. The same things. So not the same things. Teema. Sama. Sitten meillä on kyllä ensi viikolla. Yes. Kiitos. Kiitos. Enas, kiitos paljon. Jo Lempi. Loi. Paljon kiitoksia. Jo. Kiitos paljon. No niin. Jo. Moikka. Moikka. Hei hei. Moi. Moi. Pa. Moi.